Aina mä oon sen tiennyt. Eikö se nyt silleen miltään tunnu? Tai tuo on vähän silleen hassu kysymys. Miltä susta tuntuu, että ihmiset näkee sut? Kun eihän sulla ole mitään mihin verrata. Tervetuloa Oonan taikashow. Wow! Ai tää on tällainen tänään. Ekaksi sä tarvitset taikaa. Toiseksi sä tarvitset vain. Silloin kun Oona syntyi, niin kyllä mä näin heti, että hän katsoo mua. Hän oli siis ensimmäinen ihminen, kuka katsoi mua eikä mun läpi. Ei sellaisesta lääkäritkään ollut kuullut, että yksi ihminen näkee mut. Jokainen päivä joltain tuntuu. Yleensä ei edes mitenkään hirveän pahalta. Et sen mä tiedän, että mä oon 25 eikä kukaan ole koskaan kattonut mua silmiin. Niinku suoraan silmiin.